Sitten mennään. Eli luonto, ympäristö, retkeily on meidän tämän päivän teemat ja me lähdetään tästä katselemaan. Katsotaas, mitä siellä on. Sieltä tulee Aijan myös mukaan. Katsotaas vielä. Moi Aijan. Moi, olen Moi. Umma. Minun poikan nimi on Ajan. Okei. Umma, No, muista sitten. minun. Okei, mä muutan si. No niin, joo, sä muutit itse. Joo, hyvä. Hyvä homma. Sitten aloitetaan. Sieltä tulee vielä joku. Meillähän onkin suosittu päivä tänään. Sieltä tulee vielä yksi osallistuja, niin katsotaan. Katsotaan. Aira. Oho, lähti pois saman tien. Joo. Topic, luonto ja ympäristö ja vähän retkeilystä puhutaan tänään. Ihan ensin mä kysyn Dima sulta, että milloin viimeksi olit retkellä muuta kuin lapsen kanssa tänään vähän. Milloin viimeksi olit retkellä? Onko Dima kysymys sulle? Joo. Viimeinen kerran oli noin kaksi kuukautta sitten, koska siellä minä asuin Raumalla ja sitten minä muutin Espooseen ja minun täytyy tehdä paljon töitä Espoossa ja minulla ei ollut paljon aikaa, mutta minä tykkään käydä mennä retkelle ja Suomessa on tosi paljon hyviä paikkoja. Joo, onko luonnon puistoja tai vain metsiä? Se riippuu, jos minulla on paljon aikaa, mä voin mennä jotakin puistoon, esimerkiksi Nykkilon. Tai jos minulla ei ole paljon aikaa, mä menen, minä käyn metsässä esimerkiksi joka talon lähellä. Joka on talon lähellä. Joo. Ja sä, Joo. jos mä muistan oikein, niin sä sanoit, että sinun talon lähellä on metsä. Joo, se on Joo. pari minuuttia kävelemään. En ole Joo. varma. Joo. Oota, mä kirjoitan. Parin minuutin kävelymatkan päässä. Eli se on parin minuutin kävelymatkan päässä. Sulla menee vain 2 minuuttia kävellä sinne. Se on hyvä fraasi. Joo, kiitos. Joo. Moi Pascal, tervetuloa. Joo, kiitos. Mitä kuuluu? Hyvä kuuluu. Joo, et ole jalkapallopelissä tänään. Ei. No niin, hyvä. Olen odotanut kotona. Joo, okei. Okay. No niin, Remia, oletko sä Intiassa tällä hetkellä? Joo, olen Intiassa. Joo, no miten, onko retkeily tavallista Intiassa? Teettekö te retkiä? Kyllä, retkelen ainakin kerran vuodessa. Viimeksi mä retkelin 2 kuukausi sitten.
Minä asun Indiassa, pohjois Indiassa Dillissä. Dilli on Joo. iso kaupunki. Seillä ei ole metsä, mutta seillä on paljon puista, leikkipuista. So, yleensä me menemme leikkipuistaan meidän perheen kanssa. Joo, joo. Se on, koska Suomessa on tosi paljon metsää, täällä on tosi helppo retkeillä, mutta Delhissä. Mutta se on kiva kuulla, että Delhissä on paljon puistoja, mihin voi mennä. Joo, joo, joo. Joo, okei. Okay. Ja 2 kuukautta sitten olet ollut retkellä, sekin on, joo, hyvä. Kiitos, Remia. Entäs Sredvis, anteeksi, mä en osaa sanoa sinun nimeä oikein. Menetkö sinä retkelle? Oletko sinä? Joo. Joo. Joo, minä menin retkelle metsässä minun kaverin kanssa. Se oli viime vuonna. Se on 3 päivää. Sitten Indiassa on paljon retkeä paikkaa. Joo. Asutko sinä myös Delhin lähellä vai missä sä asut? Minä asun Mumbaissa. Okei. Joo, ja Mumbai on myös tosi iso kaupunki, niin täytyykö mennä monta kilometriä, että on metsä? Se on lähelle. Okei, joo. Menetkö perheen kanssa? Joo. Maria, oletko käynyt Delhissä? Minä en valitettavasti en ole käynyt. Oletko Pascal sinä käynyt? Ei. Olen Afrikan mies. Niin, joo. Et ole käynyt siellä. Joo. Entäs no, nyt minä haluan vaihtaa Pascal sinun nimen tähän, niin on helpompi tietää. No nyt tuli oikea. Joo, hei, entä Pascal, oletko sinä retkeilijä? Käytkö sinä retkellä? Minä käyn retkeillä joskus. Jos mä haluan mennä Helsinkiin, mä odotan lähetä tietä. Minä tiedän, missä on helpompi, kun sinä odotan ja minä käyn retkellä. Okei, Helsingin lähellä. Joo. No, Turussa. Aha. Se on Turun yliopisto lähellä. Aha. Jälkeen bussi asema. Mm-hmm. Asemata. Okay. Joo. Olen mä odota lähellä. Joo, okei. Okay. Ja odotan, joo. Jos mä haluan retkeillä. No niin, okei. Okay. Olenko nähnyt, on tosi monta ihmisiä siellä. He odota Turussa. Joo. Olen, I forgot, what is popular again in Finnish? Suosittu. It's a very popular place, like in Turku. Turussa, joo. Where people stand to do hiking to Helsinki. Joo, suosittu retkipaikka Turussa. Joo, okei, okay, hyvä. Entäs Umma, retkeiletkö sinä? Joo, viime kuussa menin retkellä Suomessa Porissa. Porista. Poriin. Porin, joo. Joo,
Ystävien ja naapurin kanssa. Joo. Sillä on pitkä meri. Joo, on meren ranta. Ranta. Pitkä meren ranta. Muistatko nimen? Alkaa yllä. On. Ranta nimi. Joo. Joo. Niin, Yyterin ranta. Se on tosi pitkä ranta. Mä voin näyttää, miltä se näyttää. Mä luulen, että Sredvis ja Remia ei ehkä tiedä, mutta mä näytän Yyteri ja Pori on kaupunki, niin katsotaan, tuleeko täältä hyviä kuvia. Tässä on Yyteri. Uuteri. Joo. Joo. Onko kiva paikka? Se on tosi pitkä. Joo. Joo, hiekkaranta. Joo. Nyt sinä haluat muuttaa Poriin. Joo. Kesällä ihana paikka. Se on, jos katsomme kartasta, missä on Yyteri tai Pori, niin se on tuolta näkee. Tässä on Suomi, niin tässä on Paskali ja minä asumme Turussa ja sitten oliks Umma niin, että sä asut Oulussa? Ei, minä asun Tampereella, joo. Umma asuu Tampereella. Mä menen huomenna Tampereelle autolla ja sitten jos me katsotaan täältä, missä on Mumbai, me mennään vähän erilaiseen paikkaan, vähän kauemmas on täällä. Se on tuolla, niin kun, se on niin kuin Länsi-Intiassa. Onko toi Etelä-Intiaa? Joo. Ja missä se on Delhi? Onko se tuolla? Joo, eli se on niin kuin Pohjois-Intiassa, Delhi. Joo. Joo. Delhi on Pohjois-Intiassa. Joo. Bangladesh. Siellä on Bangladesh, joo. Sielläkin voi varmaan retkeillä. Joo. Tytär oli joskus Intiassa, mä en muista, ainakin hän oli Delhissä ja he olivat retkellä siellä, että he retkeilivät. Delhissä ei ole meri. Joo. Delhissä ei ole meri. Mutta Mumbaissa pitkä ranta. Paljon meri. Joo, on pitkät rannat. Joo, siellä voi matkustaa ja retkeillä. Hyvä, okei. Tässä on vähän kysymyksiä. Tämä on nyt ehkä sellaisia, mitä jos mä kutsun teidät retkelle, niin mä voin kysyä, että hei, mennäänkö retkelle, lähetkö mukaan, mennäänkö metsään, mitä me tarvitaan. Mutta Suomessa tähän aikaan, nyt en tiedä, onko nyt tosi paha aika, mutta mitä tarkoittaa, jos me mennään retkelle ja mä kysyn teiltä, että onko siellä hyttysiä? Mitä ne hyttyset on? Joo. Moskit, joo. Joo. Tykkäätkö hyttysistä? En tykkää. Joo. Se on tosi ärsyttävää. Joo. Suomen hyttyset ei ole vaarallisia. Et sairasta, jos hyttynen pistää tai puree, mutta ei ole kiva. Mitä Pascal sano? Tykkäätkö sinä? Joo. Mä luulen, kukaan ei niitä rakasta, mutta ne ovat hyvä osa tietysti. No jos retkeilet Suomessa, niin täällä on vähän erilaisia sanoja, missä voi tai mitä sä tarvitset, kun sä retkeilet. Rinkka on tämä kassi, mikä on sun selässä. Sä laitat tavarat rinkkaan. Mikäs tää on? Missä sä nukut? Tent. Mikä se on suomeksi? Kuka tietää?
No itse asiassa tuossa se lukee, se on teltta. No, teltta. Niin, se on teltta. Ja reppu. Reppu. Reppu on pieni ja rinkka on tosi iso. Tähän rinkkaan mahtuu kaikki sun vaatteet ja ruoka ja kaikki. Tässä on vähän sanoja, mitä ehkä tarvitset. Me voidaan palata tänne, jos me tarvitaan näitä sanoja. Tässä on erilaisia. Tuossa on meidän suosikkiretkikaveri. Mun tytär nukkuu riippumatossa. Hän tykkää nukkua siellä ja sitten siinä on sellainen moskiittoverkko, hyttysverkko. On kiva nukkua siellä. Mutta me hypätään näiden juttujen yli tästä. Nämä on sellaisia, mitä me ei tänään tarvita. Nyt meillä on tällaisia situaatioharjoituksia. Otetaan muutama situaatio, muutama tilanne ja sitten vähän yksi mielipide. Ehkä vähän voidaan kertoa myöskin. Katsotaan, mihin meillä on aika. Mutta aloitetaan tilanteista. Ja nyt ehkä, Diima, sä voit aloittaa ja muut voi katsoa. Valitse itsellesi joku numero näistä, joku situaatio. Ja jos et tiedä, mitä joku sana tarkoittaa, niin mä autan. Ei tarvitse stressata, jos et tiedä jotain sanaa, voi kysyä. Mä autan. Mut Diima, sä voit katsoa ensin, niin annat esimerkin. Ihan mikä numero vaan. Ja saa käyttää myös samaa numeroa. Eli voi puhua samasta numerosta myös. Mä annan teille kaikille about ehkä 30 sekuntia aikaa. Eli ei tarvitse olla pitkä puheenvuoro, mutta sun pitää ajatella, että olet tässä tilanteessa, mitä puhut. Mitäs Diima sanot? Ehditkö katsoa? Ja minun täytyy lisää aikaa. Joo. Kato rauhassa. Jos joku nopeasti on jo valmis, niin voit aloittaa, mutta ei meillä ole kiire. Eli voit ihan rauhassa katsoa, mikä on hyvä tilanne. Mistä voit puhua? Joo, mä yritän kertoa numero 4. Okei, eli sä olet kerännyt paljon marjoja. Mä voin olla sinun ystävä ja sitten voit sanoa, ole hyvä. Joo, moi. Minä toivon, että sinä tykkäät marjosta, koska minä olen kerännyt paljon marjoja metsässä ja minulle se on tosi paljon. Ja minun perheeni on ei kotona nyt ja minun täytyy antaa marjoja joka somebody. Hyvä, jollekulle. Jollekulle ja mä olen iloinen, että se sopii sinulle. Joo, kyllä sä voit sanoa tuossa, onko helpompi sanoa jollekin. Toi jollekulle olisi ihan oikea, ihan niinku korrekti, mutta ihmiset puhuu jollekin. Eli voi sanoa myös, puhekielessä voi sanoa jollekin. Ootas, mä vähän vaihdan tätä pienemmäksi. Eli mä toivon, että sä tykkäät marjoista. Mä keräsin. Tossa ehkä voi sanoa vain, että mä olen kerännyt tosi
paljon marjoja, mutta mun perhe ei ole kotona ja en voi syödä kaikkia itse. Joo. Ja mä olen iloinen, jos se sopii sinulle. Tuohon ehkä sopii paremmin, kun sä vähän kysyt. Kyllä, oikein hyvä. Kiitos, Dima. Kiitos. Onko kuka valmis seuraavaksi? Minä kerron 5. Numero 5. Joo, okei. Okay. Moi. Metsä oli paljon sinun vuokka. Se on. Minä elin menin metsään. Metsässä oli paljon sinivuokoja ja se on kaunis. Sitten tiedän se on sinun lempi kuka. Niin kerran sinulle. Mä keräsin sinulle. Joo, ihana. Kiitos. Eli siellä oli paljon, paljon sinivuokkoja. Tiedätkö, minkä näköinen kukka on sinivuokko? Haluatteko, että mä näytän, minkä näköinen? Mä menin eilen metsään ja siellä oli paljon kauniita sinivuokkoja. Mä tiedän, että se on sun lempikukka. Mä keräsin niitä sinulle. Tosi hyvä. Kiitos. Ihan nopeasti näytän, koska mä en ole varma, tietääks kaikki. Sinivuokko on tämän näköinen kukka. Keväällä näitä tulee. Joo, se on sinivuokkokukka. Joo, hyvä, kiitos. Kuka on seuraava? Minä valitsen numero 2. Joo. Olet metsässä ja metsässä. Siellä on pikkupojat kaataa puita. Joo. Minä yritän. Joo, ole hyvä. Moi. Metsä on tärkeä elämässä. Se antaa meille ilmaa. Ja se puhdas ilmasta. Kantavat metsä ei ole hyvä. Ala tuhua metsään. Metsään. Suomessa on paljon aivan metsä. Se on uskomaton. Minä pidän Suomen metsässä. Joo. Kyllä, kiitos. Ja jos tunnet vähän myöskin Suomen lakeja, niin se on myös lakikieltä, eli ei saa tuhota metsää. Eli sä puhut ihan juuri niin kuin pitääkin sanoa, että se ei ole sallittua. Poliisi voi tulla, jos sinä kaadat metsää ilman lupaa. Okay. Joo. Eli tosi hyvä. Älä tuhoa metsää. Joo. Kiitos paljon. Entäs, onko Pascal Humma? Joo, mä yritän Pascal. 8. Numero 8. Joo, ootas ihan sekunti, niin mä laitan. Ahaa, moi. Joo. Moi. Pojat, ei ole metsätysaika. Älä ampua lintuja, koska se on kielletty Suomessa. Suetan poliisi, jos sinä ei lopeta. Tai sinä tai te ette lopeta. Okei, joo. Jos sinä tai te ette lopeta. Joo. Oletko nähnyt tällaista oikeassa elämässä? Oletko nähnyt, että joku ampuu lintuja?
Joo, olen nähnyt kolme nuorta miestä. Joo, joo, mulla on ihan sama. Mä sanon, pojat, onko oikein? Joo. Ja, ei ole metsätysaika ala ampua lintoja, koska se on kielletty Suomessa. Kyllä. Soitan poliisille, jos sinä te et lopeta. Joo, kyllä. Se on ihan oikein, koska laki kieltää. Meillä on tietty periodi. Se on lyhyt aika syksyllä, milloin saa ampua lintuja, mutta normaalisti ei. Eli se on myös laki kieltää. Tosi hyvä. Kiitos, Pascal. No sitten on Ummalle vielä. Mistä puhut? Jäikö sulle sopiva vielä? Haluatko, Umma, ottaa yhden tilanteen? En halua. Eikö ole sopiva? Joo, ei, et halua oikeasti. Joo, okei. Okay. No sitten mä puhdistan tämän ja mennään. Otetaan täältä kertomistehtävä. Nyt sä saat käyttää oman puheenvuoron. Voit ihan vapaasti vähän kertoa. Tämä on se Everyman's Rights. Eli katsotaas. Siitä on suomalainen versio ja siitä on myös englannin versio. Jos sä haluat katsoa, mä laitan tuohon chatiin ja siellä on näköjään venäjäksi, englanniksi ja suomeksi nämä, mikä on sallittua Suomessa, mitä sä saat tehdä Suomessa, mitä ei. Niin jos sä tiedät vähän, mitä ovat jokaisen oikeudet Suomessa, sä voit Anteeksi. Valita. Joo? Olen sanonut, on kielletty. Joo. Onko sama kuin kieli salitu? Onko sama? On kielletty, se on niin forbidden. Yeah. Ja sallittu, allowed. Sallittu, allowed. Se on vastakohta, opposite. Okei, okay, vastakohta. Joo. Joo, on kielletty, on sallittu. Niin. Eli... Saanko, joo, anteeksi. Ole hyvä. Minulla on kysymys, onko se sama jokaisen oikeus ja joka miehen oikeus? Joo, on. Se on nyt vielä, jos sä etsit, googlaat, niin sä löydät joka miehen oikeudet, every man's rights. Sä löydät vielä dokumentteja, jotka ovat, mutta se on nyt vaihdettu, koska Suomessa ei saa personoida nainen, mies. Niin siinä on se sana mies, niin ne ei ole joka miehen oikeudet, ei ole joka naisen oikeudet, vaan jokaisen, every person's rights. Eli ei haluta tehdä tällaista profilointi, että onko se mies vai nainen myös tässä lakitekstissä. Niin, mutta joo, on sama asia. Joo, kiitos. Joo. Ja sitten, mutta englanniksi on vielä every man's rights, eli englannin kielisessä versiossa ei ole vielä, en ainakaan löytänyt sellaista dokumenttia, jossa se olisi vaihdettu. No sitten näin, liikun luonnossa. Tämä on sellainen, voit puhua ihan missä maassa tahansa, miten sinä nautit, miten sinä tykkäät olla luonnossa. Jokainen voisi valita A tai B ja semmoinen ehkä noin 1 minuutti puheenvuoro. Kuka haluaa aloittaa, saa aloittaa. Nyt kun mietitte vielä, niin joo. Mulla on kysymys. Minä en ymmärtänyt oikein vaihtoehto B. Näin liikun luonnossa. Mitä se tarkoittaa? Mm-hmm.
Haluuks joku auttaa? Mitä? Haluuks joku toinen auttaa? Mitä se tarkoittaa? Kuka tietää? Näin liikun luonnossa. Miten ymmärrät tämän? Näin liikun Mitä minä, luonnossa. mitä esimerkiksi mitä minä teen luonnossa? Se Joo. on sama? Joo, joo. Joo. How I use nature or how I move in the nature or how I hike in the nature. Se on, liikkua on iso sana, se on vähän kaikki. Mitä mä teen luonnossa? Joo. Anteeksi. Kysymys vain Suomen luonnossa tai everywhere. Globaalisti voi olla globaali. Ihan voit kertoa, miten liikut luonnossa sun kotimaassa. Kyllä. Kaikki sopii. Joo, no niin. Onko joku jo? Ei tarvi. Spontaani puhe on hyvä, koska se sama tilanne myös, jos teillä on joku kielitesti tai joku, niin sama tilanne on, se on spontaani aina, niin vähän voit miettiä ja sitten kun olet Mä valmis. Voin yrittää. Yes. Hyvä. Dima aloittaa, ole hyvä. Joo, vaihtoehto B, näin liikun luonnossa. Joo. Minä tykkään paljon olla luonnossa Suomessa, koska täällä on tosi kaunis luonto. Suomessa on paljon metsissä ja tavallisesti minä käyn metsässä tosi, tosi usein ja matka kesti yli tunnin. Ja yksi asia yllätin minua, surprise me. Joo. Yllätti minua, että Suomessa on harrasta, että esimerkiksi ihmiset käydä metsässä ja sama aika ottaa roskat maalta. Ja se on tosi normaali Suomessa ja joskus minä teen samaa. Joo. Kyllä. Hyvä. Haluatko lisätä vielä jotakin vai onko valmis? Joo, mä olen valmis. Kiitos. Selvä. Hyvä, kiitos. Mä kommentoin vähän myöhemmin. Otetaan seuraava, kuka haluaa kommentoida. Kuka on valmis? Mä haluan kertoa noin Suomen metsä. Okei. Minä kuulen, että Suomi on upea maa, tauna luonnon kauniita. Mä haluan pääsen nautimaan upeista paikkaa ja puhdas ilmasta. Suomalainen metsä on aivan uskomaton. Se on niin hiljainen ja rauhallinen paikka. Mä haluan viettää paljon aikaa ulkona. Myös mä haluan partikoida ja tutkia luonta. Joo. Joo. Olen lupi. Okei, hyvä. Joo, eli
sä olet kuullut, että Suomi on upea maa ja luonto on kaunis. Ja varmasti jos tulet Suomeen, niin sitten pääset nauttimaan paikoista. Metsä on hiljainen, mutta kyllä siellä esimerkiksi kesällä, jos menet Lappiin, niin siellä on paljon turisteja ja monet ihmiset haluavat patikoida siellä niin kuin sinä. Oh, okei, hyvä. Kiitos. Kiitos, Remia. Kiitos. Kuka on seuraava? Pascal. Pascal on seuraava. Hyvä. Onko A vai B? B. Voin sanoa, että Suomessa kaikki on luonnosta. On luonnosta. Mä tutkan, jos kun mä menen mökille, ja mökin lähellä on monta luonnon asia, ja on järvi lähellä, on sauna, kun mä menen saunan, mä tuon viria latea. Joo, mä ymmän, onko järviä saa? The lake, assuming the lake. Ah, mä uin, joo. Mä uin, in the lake. Joo, järvessä, mä uin järvessä. Järvessä, joo, järvessä, joo. Onko oikein? Vastaus. Kyllä, on oikein hyvä vastaus. Ja, mä voin sanoa, että Suomessa kaikki on luonnossa, taikka voi sanoa kaikkialla. Do you mean everywhere? Yes, everywhere. No, everywhere is about nature. Joo, kaikkialla on luontoa. Okei, okay, luontoa. Joo. Ja luonnosta, luonnosta. Joo, luontoa. Mä tykkään, kun mä menen mökille. Nyt mä laitoin tuohon, tuossa pitäisi olla LE tuossa lopussa. Ja mökin lähellä on paljon luontoa, järvi on lähellä, on sauna. Ja noi vihreät lehdet, niin se on vihta tai vasta. Mun täytyy varmaan näyttää teille, muistuttakaa minua, että näytän minkälainen toi vihreät lehdet on, eli onko se niin, Pascal, että sä lyöt itseäsi lehdillä? Joo. Tulee tosi hyvä tuoksu. Joo. Ja sä tykkäät? Tutkan paljon. Okei. Joo. Hyvä. Se on vihta tai vasta. Mä sanon, koska mä olen kotoisin Keski-Suomesta, niin mä sanon vihta, mutta on paikkoja Suomessa, toiset ihmiset sanovat vasta. Eli on yksi asia, mutta kaksi sanaa. Hyvä, kiitos. No sit meillä on Sredvis ja Umma vielä. Haluuks? Sredvis on valmis. Etten muuttinut Suomiin. Luulen, Suomessa on paljon joukkia. Että voin kalastaa ja mennä metsään. No, you don't need to come. On paljon. Sanotko uudestaan, mä muutetin tuolla, että Suomessa on paljon... Jokia. Jokia, joo. Kyllä. Että voin kalastaa ja mennä metsään. Kyllä. Joo. Hyvä. That's okay, hyvä. Se riittää. Joo, kiitos. Eli sinä ajattelet, että joo, Suomessa on paljon jokia, on paljon järviä ja jokia, paljon vettä, joissa voin kalastaa ja monet
tykkää kesällä varsinkin kalastaa, mennä metsään. Hienoa, kiitos, Svedvis. No mitäs Umma, haluatko kommentoida nyt? Löytyykö tästä sopiva? Mä yritän B. Yritä B:tä, se on hyvä. Okay. Joo, ole hyvä. Mä pidän Suomessa Suomen monta ja paikkoissa. Koska mä ajattelen, että kaikki paikoista on paljon lasten leikkipaikassa. Paikkoja. Ja se kaikki paikoissa lähellä on järvessä ja lasten leikkipaikka. Ja lake. Järviä. Joo. Sä ajattelet lasten kautta, että mikä on lapsille tärkeää. Koska metsässä on paljon, järvessä on lintuja. Se on kaunis lunto. Luonto. Kyllä. Joskus mä luoda mestän seinoja. Joo. Ja Maria. Kyllä. Ja, mun, ja joskus ottaa messan järvessä otin kaloja. Ahaa, sain kaloja. Joskus, joo. Oletko hyvä kokki? Osaatko tehdä kalaruokaa? Joo. Joo. Se on pieni kaloja ottaa. Joo. Kalastan pikkukaloja. Kesällä on enjoy. Nautin. Kesällä nautin. Laitaks mä tähän, mistä sä nautit? Luonnosta vai? Luonnosta, joo. Luonto, nature. Joo, kyllä. Joo, koska jos sä sanot nauttia, niin sitten sun täytyy kertoa, mistä sä nautit. Toi sana ei voi olla yksin. Joo, tosi hyvä, Umma. Kiitos. Kiitos. Onko valmis? Okei, no niin. Hyvä. Joo. Kertominen. Tämä on se storytelling kertominen. Nyt katsotaas, meillä on vielä hetki aikaa. Me voidaan ottaa vielä pieni mielipide. Ja mä olen pari kertaa jo viime viikon striimeissä ja nyt tänään vielä uudestaan maininnut tämä jokaisen oikeudet, eli nämä jokaisen oikeudet, niin nyt mielipide näistä, mutta sitä ennen mä lupasin näyttää sen, millainen se vihta on. Vihta. Nyt ainakin mä luulen, että Remia ja Svedvis ette ole ehkä nähneet tätä, että tää on vähän, Pascal kertoi, että hän käyttää tätä. Oletteko nähneet tällaisen? En vielä. Joo. Tämä on sellainen sauna-asia. Että kun okay.
menet saunaan, niin sitten sinä otat, tämä on puukoivu, onko se björk, mikähän se on, en tiedä mikä se on englanniksi, mutta koivu, ja sitten sinä teet tällaisen, tämä on vihta tai vasta, ja sitten istut saunassa ja you relax doing this. Se on sellainen vihta tai vasta. Se on sauna juttu. Jokaisen oikeudet. Eli metsässä saa vapaasti kerätä marjoja ja sieniä. Metsässä saa liikkua vapaasti. On vapaa metsä. Ihmiset voivat mennä vapaasti. Saa kalastaa, veneillä, uida, ajaa polkupyörällä, hiihtää. Ja tässä on teltta, telttoja. Saa nukkua metsässä. Mikä on tilapäisesti? Tilapäisesti. Saatko nukkua 365 yötä vuodessa metsässä? Suomessa. Tiedätkö? Joo. Eli saatko nukkua aina metsässä? Onko se? Ei. En. Joo, ei saa, ei saa, mutta tilapäisesti saa. Eli sinä voit nukkua yksi yö, kaksi yötä, ehkä yksi viikko voit nukkua metsässä, mutta ei aina. Ei joka päivä, joka päivä, vaan vain joskus. Esimerkiksi tällaiset asiat. Tämä on se, kun Pascal kysyi siitä, että mikä on se sallittu. Sallittu, eli tämä on se, mikä on Suomessa allowed, mikä on sallittu. Mikä on sallittu Suomessa? Monta asia. Niin. Esimerkiksi. Monta asia. Esimerkiksi. Kun se on tosi huippu, on vaikea. To live one life freely. Elä. Joo. Mutta mitä, jos sä ajattelet luonto, niin mikä siellä on sallittu luonnossa? Uimaan. Ja rentoutua metsässä. Kyllä. Ja ja pelaamaan metsässä. Pelata jalkapalloa. Eri. Joo. No, ei jalkapalloa metsässä. Niin ja, se on vähän huono paikka. Ja juoksemaan. Joo, rentoutua. Josta. Saako nukkua? Ei. Poliisi tulee, kun sinä nukkuu. Saa nukkua, mutta ei joka yö. Saa nukkua yhden viikon, vähän aikaa. Mä kirjoitan tähän, että nukkua vähän aikaa. Joo. Mitä vielä? Grillata.
Grillata. Grillata Metsasa. Yeah. Ioman, Syödan. No joo, esimerkiksi. Syödan oma ruoka. Kyllä. Hyvä. Joo, nämä on ihan hyviä esimerkkejä, eli paljon siellä saa tehdä. Ja nyt mä haluan teidän mielipiteet. Ehkä taas Dima voit aloittaa. Nyt sä ehdit jo vähän ajatella ehkä tätä. Niin Dima, sä voisit kertoa, että mitä mieltä sä olet just näistä jokaisen oikeuksista, jokamiehen oikeuksista, että Suomessa saa aika paljon tehdä metsässä, niin mikä sun mielipide tästä on? Nyt sä voit ajatella, että sä olet kielitestissä ja sun täytyy kertoa mielipide jokaisen oikeuksista, niin mitä sä kertoisit? Mitä sä sanoisit? Minusta se on tosi hyvä juttu, kun joka ihmiset voivat mennä metsiin ja tehdä paljon ja tehdä monta asioita siellä vapaasti, ja minä toivon, että minä luulin, että suurin osa metsästä belongs, minä en tiedä. Kuuluu. Kuuluu, joo, kuuluu. like private. Okei, okay. Yksityisille. Yksityisille, ja minä toivon, että yksityis... Se sopii yksityisille, jos ihmiset, jotka menevät metsiin tekevät kaikki, vähän vaikea sanoa, siellä on sääntöjä. Ja jos I want to say that if people does not break those rules, that is okay for yksityisille, mutta se on joo. Se on vaikea. Eli, jos no toi on niin kuin he tekevät sääntöjen mukaan, eli he tekevät niin kuin säännöt sanovat. Mä luulen, että tämä voisi olla, jos ihmiset, jotka menevät metsiin, tekevät kaikki sääntöjen mukaan silloin. Joo, se on helppoa, sääntöjen mukaan. Joo, kyllä. Ja sitten jos he eivät tee, niin sitten tulee prosesseja. Sitten ei. Mutta periaatteessa näin se juuri on, eli sinne saa mennä vapaasti. Vaikka metsä olisi toisen ihmisen, niin sinne voi mennä kävelemään. Mutta siellä ei saa tehdä vahinkoa. Joo. Ja silloin se toimii. Silloin systeemi toimii, niin kuin sanot. Haluatko lisätä vielä? Ei. Joo. Se on kaikki. Se on hyvä. Hyvä mielipide. Ja taas siinä voi miettiä sitä, jos sä haluat nostaa sun abstraktiotasoa, jos sä haluat nostaa sun kielitaidon tasoa vähän vielä ylöspäin pikkuhiljaa, niin sä voit miettiä sitä globaalisti. Sä voit verrata sitä sun kotimaahan. Sä voit miettiä sitä asiaa vähän enemmän eri perspektiivistä. Silloin sun taso nousee. Eli jos haluat vähän challenge yourself, mieti sitä vähän eri perspektiiveistä. Tämä on hyvä perusvastaus, mutta sä voit jo puhua paljon enemmän. Joo, ymmärsin. Joo. Kiitos neuvosta. Joo, kiitos. Kuka on seuraava?
ei ehkä oteta ihan kaikkia, mutta yksi tai kaksi mielipidettä ehditään ottaa. Umma avasi mikrofonin. Mitä sä ajattelet? Mä ajattelen kaikki messassa tavallisesti marjoja ja seinoja ja kalasta ja uimaan puolella. Kaikki on ilmoista ja pieni järvessä. Ja mä ajattelen stallintus. Ja kesällä on kaikki messan on grillata ja pieni pikniki. Paljon asioita kaikki paikassa. Joo, ja nyt Umma, kun tämä on mielipide, niin sä sanoit, että mä ajattelen, että mitä siellä tehdään, niin mikä merkitys näillä asioilla on sulle? Mitä ne, onko se sulle, sun mielestä tärkeää, että ihmisillä on tällainen paikka? Mitä mieltä sä olet? Mitä sä ajattelet siitä? Onko se luonto, kontakti luontoon, onko se tärkeä esimerkiksi lapsille? Okei. Ajatteletko niin? Ajattelen. Kaikki on joo, minun mielestä. Mä lisäisin tähän vielä sen mielipiteen, eli minun mielestä. Mielestä niin kuin vaikka kontakti luontoon on tosi tärkeä ihmisille tai lapsille tai perheen kanssa tai ystävän kanssa tärkeä important. Tosi tärkeä. Erityisesti perheen ja ystävien kanssa vaikka ajan viettoon. Niin sitten me saadaan se mielipide siihen. Joo. Hyvä, kiitos Umma. Haluatko vielä? Mä tiedän, nyt on jo vähän ekstra aikaa, mutta jos sulla on aikaa, niin. Joo. Tietääkseni Suomessa voimme matkustaa luonnon, meillä on vapaa-aika. Voimme nauttia luonnon koneita. Voimme tehdä erilaisia asiat ensimmäiseksi kalasta poimia. Maria esta ja Sienia. Lapset voivat opiskele Lisa Luonasta. Luonasta. Mielestäni ihmiset ihmiset to consider to take care olehtivat luonta ala tuhoa luonta ala rikko luonnon rahullisesta
Yeah, hiljaista. Kyllä, hiljaisuutta. Ja tämä on just... Don't what ruskia garbage. Älä roskaa luontoa, kyllä. Älä roskaa luontoa. Joo, ja tässä kun tämä on nyt mielipide, niin on parempi ehkä sanoa, että ei saa. Et jos sä sanot, että you don't do it, älä roskaa, mutta nyt kun sä kerrot mielipide, your opinion, it is better to say ei saa roskata luontoa, niin se sopii tähän tekstiin paremmin. Mutta hei, tosi hyvä, tosi hyvä. Kyllä, kiitos. Joo. Kiitos mielipiteestä, Remia. Kiitos. Sredvis, haluatko lisätä vielä? Luulen, että voimme tehdä kaikkaan. Kalastus, grillastus, uida, mutta luonto ei hairaste meitä. Luonto ei to be disturbed. Yes, yes. Joo, ei häiriinny, ei häiriinny. Siinä. Hyvä. Yes. Joo. Kyllä. Ja tämä on Sredvis tosi hyvä mielipide. Et luulen, että me voimme tehdä paljon asioita, kalastaa, marjastaa ja joo. Nothing happens to nature. Se on joo, erinomainen. One point of view. Se oli tosi hyvä lisäys tähän. Joo. Haluatko Pascal sanoa vielä? Sä aloitit jo vähän, mutta et sanonut mielipidettä. Haluatko vielä lisätä vai olemmeko valmiita? Meillä on 6 minuuttia jo ekstra aikaa. Mutta jos joku haluaa vielä lisätä, voi. Ensura, koska olen kaupassa. No niin, älä sano sitten. Joo. Kaupassa ihmiset ihmettelevät, että miksi tuo mies puhuu yksin. Joo. Joo. Okei, hyvä. Hei, sitten minä kiitän kaikkia. Ja tänään meillä oli, tämä on mielipiteen kertominen, se on tosi tosi tärkeä ja tämä on vaikea tehtävätyyppi, sillä sä voit nostaa sitä sun kielitaitoa paljon, kun harjoittelet puhumaan mielipidettä. Tässä oli kertominen, miten sinä kerrot tästä teemasta. Ei se ollut tuolla, kun se oli täällä. Ja sitten meillä oli näitä situaatioita, nopeata reagointia. Eli tämä on sellainen tehtävä, että aika nopeasti yritä. Älä ajattele liikaa, vaan siinä harjoitellaan sitä, miten sinä voit nopeasti antaa vastauksen ilman, että ajattelet liian paljon. Hyvä. Oikein hyvää iltaa ja yötä. Mä luulen, Intiassa taitaa olla tosi myöhä nyt jo. Onko kohta keskiyö? Joo. Joo, nyt on ehkä parempi mennä nukkumaan. Kiitos kurssista. Kiitos kaikille ja oikein kiitos. Hyvää yötä, moi moi. Loppuviikkoa, viikonloppua. Kiitos. Hei. Moi moi. Moi.